Padapapapa, ihlipeest. No niin, aamupalaveri ollaan käyty maanantai, Kallio ja McDonald's. Aamupalaverissa tuli puheenaiheeksi stadin kuumin ja paras ruokapaikka tällä hetkellä, eli Burger King ja sen Whopperit, ja siitä, että kuinka monta pystyisin vetämään. Tästä keskustelu kääntyy siihen, että monta euron juustoa pystyisin vetämään, ja täysin egoistina ja narsistina sanon heti 20, eli täysin yli korvien, ja mulla on mukana täällä myös nauttimassa yhtä burgeria Juho. Joo, koska mulla on tavoitteena, että musta tulee stadin revityin, niin sen takia mulla on vaan tää yksi burger täällä, niin mä oon vähän dietillä. Mä pelkään, että mulla saattaa olla tänään stadin revityin vatsalaukku tän jälkeen, mutta kai me sit suoraan lähdetään tästä aloittamaan. Mä yritän parhaan, niin mä en välttämättä usko 20, mutta joulu on muutenkin ylinsyönnin aikaa, niin tässä vaan harjoitellaan sitä varten. Ota sä mikki vastuun. Mä en tiedä, mitä mä täällä teen, mutta kyllä. No niin. Posi lähtee yrittämään ensimmäistä juustoa. Yes. Hän katsosti sen, että nyt alkoi suoraan haukkaamaan. Siellähän muiskuttaa. Miltä maistuu ensimmäiset tunnelmat? Kysytään se, että onko 1-5 vai 5-5, niin mitä sanoisit? Tää on euron juusto, mitä sä on vielä. Muutenhan on ihan jees, mutta kun toi pohja on tollan, että sillä ei ole mitään. Tää on ihan törkeen kuiva ja ainoa mitä mulla on huuhtumiseen on hiilihapollista sokerivettä. Pieni mukin tietenkin, koska budjetti kaikki meni taas tältä kuulta tähän. Mitä sä meinaat suoriutua tästä haasteesta? Varmaan syömällä 20 juustoa. Miltä nyt tuntuu? Me Ylelle sinne urheilutoimittajaksi saan. Voisi alkaa naama vähän vääntelehtimään, että mistä me Kallio-kierros tätä ennen tätä, niin alkaaks tuntumaan? Kyllähän se nyt tuntui ennen tätä. Me soitettiin siis kesken iltapäiväolueiden baarista tänne tekemään tää tehtävä. Todella hyvä idea. Mä vedin 20 oluet ykkösellä, ei siinä mitään. No niin. Ja sieltä lähtee vähän koloa. Se oli eka. Jero, ensinnäkin lähti. Nyt vielä 19. Tehän piti jotkut veikkaukset laittaa, että mitä uskotte, että menee. Mä veikkaan, että Pasi syö 4. Mä veikkaan, että Pasi syö 8. Mä veikkaan 20. Luottoa löytyy kameran takaa arvostettava. Toivottavasti en tuu pettämään. No ootan saakalaista. Totta kai sä tuu pettämään. Ei tässä ole mitään mahdollisuuksia. Mä oon tottunut aina, että jos mä ostan juustoa, niin mä heitän yleensä nää alasämpylät menemään ja laitan niistä teen tuplajuusta, mutta helvetti, se ei nyt todellakaan onnistu. Mä en näet yksinään rupea sämpylöitä vetämään. Mutta Pasi, kiinnostiko ketään? Kiinnostaisi ketään, että pysyis mä vetää 20 juustoa, on hyvä kysymys kans. Ei. Niin. Silti mulla on täällä. Syö nyt vaan, Arttu. No, Pasi sinne jyystää ja nyt on toinen menossa. Tahti on kova. En tiedä, tuleeko jotain yllätyshyökkäystä tai kestääkö Pasin puolustus. Mitäs ne vatsahaapot siellä vatsassa, että pystymme puolustamaan? Ihan hyvä analyysi. Oliko toi nyt kolmas? Mm-hmm. Hei, kolmas lähti. No niin, nyt on enää 17 jäljellä. Laittoo alas niinku äijä. Eiks niin? Mitäs nyt tuntuu? Meni niin nopeasti, me luen. Mitä sä veikkasit 4? Ei ku 8. No sä veikkasit 4. No niin. Mä ajattelin, että sulla menee vaan 4, kun sä oot niin pieni ja siirrot poika. Nimenomaan kasvava ruoka, kasvava poika. Kasvava ruoka on hyvä pointti. Oikeutta eläimille sponsoroitu tapahtumaa. Pieniä numerotietoja tähän väliin. 20 juustohampurilaista, 6100 kaloria. Mä oon jo hävinnyt tämän vedon, että jos en toi pysty syömään, niin mun veikkaus on väärin. Onneksi me ei etukäteen sovittu mitään rangaistuksia, mutta hyvin menee. Tai no okei, mun rangaistus se, että mä joudun syömään ton yhden juuston. Jaksas sä nyt varmasti sen? Vai pitäisikö mun auttaa? Ah, se nyt aika kuivaa. Pasi alkaa nyt taktikoimaan ja laittamaan juustohampurilaisia taktiseen asentoon valmiina koitokseen. Mutta minkälainen sotamuodostelma tämä on? Sano me nyt vaan välillä syömään. En.
Eli mulla on itsekin juusto vielä meneillään tässä. Mitä Kekkonen tekisi tässä tilanteessa? En minä tiedä. Lähtisikö hän jatkamaan suomettumispolitiikkaa vai... Kovaa viinaa. Totta, kovaa viinaa. Tasavalta. No mitä Kekkonen? Ets mitä? Kertoisit jäljellä. Miltä nyt tuntuu? Tää yllätti mut tilanteeseen. Mä oon mulle pikkuhiljaa täynnä. Lähtee seitsemäs. Seitsemän lähtee. Mulla kyllä motivoi se, että jos mulla on mahdollisuus olla jättämättä yhtään burgeria, mutta... Ei mulla vielä yksi meneillään tässä. Mm. Miten sä oot valmistautunut tähän koitokseen? Syömällä täyttävän ja runsaan aamupalan. Eilislihapullia, paketillinen, kaksi sinappisillileipää ja pussillinen popcorn. Kaunista. Tällainen on valitettavasti perus itähelsinkiläisen aamiainen. Olis tää nyt mun kuudes vai seitsemäs? Mä sanoin, että ei juustot oo koskaan vastannut nää palalle. Mutta Pasi, oletko huonompi kuin minä? Minä ainakin olen syönyt tuon määrän. Ai mä sitten kuulee olen huonompi, kun sinne helvettiin, että on vielä keskentää asti. Keskity nyt syömään sitä yhtä hampurilaista. No hei, tekee tiukkaa, mä oon dietillä. Musta toi stadin revityin toimittaja. Mitä sus tulee? Työtön. Totta. Kevät se jossain leipäjoulussa ennen tätä. Kahdeksas. Kahdeksas lähtee. Siihen on hyvä lopettaa. Nyt sä oot tässä vaiheessa, niin mitä sanoi Afrikan nälkäiset lapset? Mä oon tällä hetkellä niin tänne, että nekin voi olla. Okei, eli ruoan vähäisyys on siunaus siis. Ei taas lähdetä tuolle linjalle. Mulla on liian selvimpään täällä. Tai sä et tule. Tämä on kaikille Afrikan nälkäisille lapsille. Tässä on Pasi. Hän on niin paljon ruokaa, että hän ei jaksa syödä sitä. No, nyt kun sä oot juonut... Syönyt, hetkinen. 7,5. 7,5 hampparia. 7,5 hampparia, niin minkälaisia nyansseja sieltä juustohampparilaisesta tulee? Kahdeksan. No niin, sit ois... Oliko monta vielä jäljellä? 12. Ja Pasi keskittyy. Pasi tietää, että hän on suuri taivaalla edessä. Katsoa tuota juustohampurilaista kuin paita vihollista ja haukkaa siitä. No, oot sä nyt niinku miettinyt, että miksi oot tässä tilanteessa? Miettikää tarkkaan, kun valitsette työpaikan. No, mutta minkälainen sun kilpailuvarustelu on? Että sulla ainakin näyttäisi olla tonttulakki. Jota me muuten etittiin ympäri kallia, totta kai. Tää on mun jouluateria. Tää on itä-helsinkiläisen jouluateria. Tähän on tyydyttäminen, totta kai tunnelmaakin pitää virittäytyä. Ja tosiaan Pasi on hyvä muistutus siitä, että laittakaa sinne joulukeräykseen, että hyvä joulumieli. Että se mahdollistaa sen, että ei tarvitse olla näin surullisia ihmisiä, että saadaan muutakin joulupöytää kuin juustohampurilaisia. Sulla on vaan muutamia askeleita. Miten sä otat sen muutaman askeleen tästä vielä, sä oot reunalla? Mä otan sen näin. Okei. Okay. Kato, saat sä mahtumaan sen kokonaan niin kuin suuhun. Kato, saat sä mahtumaan sen yhdellä kertaa suuhun. Mutta eihän mä pysty pureskelemaan tätä silloin. Pystyt, sulla on iso suuhun. Kaikki sinne ei huomannut. Mikä ettei? Kokeile. Nyt Pasi lähtee kokeilemaan mahdotonta. Jotain, mitä kukaan ihminen ei oikein kokeillut. Oi jumalata. Kaikki kerralla suun. Meneekö? Oi, sinne meni. Oliko tämä se vanhanaikainen taktiikka? Miltä nyt tuntuu? On kommentteja. Ei siinä vaan pillisuu. Yeah.
Se on hienoa, että herrasmiehenä työnsit sen ruoan takas sisään servetillä. Pidä huoli, että suu pieles. No niin. Onko suussa nyt pöhä? Tuommoinen pelikaani. Ne on aina niinku suussa ihan vitusti tavaraa. Ja sillä vaan antaa lasten tulla. Ja älä mielellään oksa noiden hampurasta päälle, että mä mielellään söisin. Mutta jos oikeastaan haluat mennä sinne vessaan, että sä et kestä tätä. Sä et ole niinku mies. Pikkupoika Itä-Helsingistä, joka joskus katsoi rappivideoa ja koki olevansa kova jätkä. Niin sä voit mennä tuonne vessaan. Tässä välissä mä jätän posin keskittymään, että mä käyn tuolla vessassa. Ei Pasi, ei. Sä menetät se kymmenelle. Pitää. Ei, pitää yhdeksän puoli. Mulla ei ole mitään tilaa vielä. Ei mitenkään. Siinä on lämmin paketti suoraan McDonaldsilta. No niin, mä tiedän, että teillä oli kaikki liikaa muualla. Kuinhan toi nyt oli jo kymmenes? No eikä ollut. Niin sä olis ollut kymmenessä, sä olisit syödyssä. Niin ois ollut kymmenes. Niin. Eikä tää on kymmenes. No toi on kymmenes. Ostas mun paketti. No tavallaan. Eikö, siis mä olen ollut vaan tilaa mielessä. No niin, Pasilla on tässä nyt kymmenes ja yhden hän luovutti jo tonne jonnekin roskikseen oksennuksen muodossa. Eihän se ollut oksennusta. Sä et välttämättä suoriudu tästä haasteesta. Niin onko sulla valmiiksi jotain tekosyitä, mitä sä voisit käyttää? On. Kerro. Ei liittyä muuhun. Tuhti aamupalan, 2 olutta. Itseasiassa 1,5. 3. Mä vedin 1:llä aika suurimman osan siitä. 1,3. 1,3 siis. No niin, kerro lisää. Tuhti aamupalan,
pikkujoulut. Huono olo. Mutta katsottiin, mihin peli riittää. Tähän se tänään riittää. Ja sä oot itähelsinkiläinen. Niin mitä sitten? Ei tässä nyt niinkään se täytenä oleminen, mutta kyllä mä uskoisin, että jos jotain muuta ruokaa olisi, niin mä pystyisin vielä sitä vetämään, mutta tää on aivan hirveä. Mä en tuo enää koskaan ostaa juustohampurilaista. En vittu ikinä. Mä en varma tuu, kun mä koskaan käymään McDonald'sissa enää uudestaan. Kymmenen juusto on kuitenkin mun mielestä ihan hyvä suoritus. Sä oot nyt vetänyt semmoset 3100 kaloria. Vai mitä se oli? 3050. Joo. Tuntuuko siltä? Onks kylläinen olla? Kyllä mä sanoin, että tässä kun pääsis pötkämään, niin... Sä oot onnistunut. Mä en nyt onnistunut. 10 oli mulle maksimi. Eikä se johdu tästä täyteläisyydestä tai mistään. Etkä 10 oli sun maksimi. Voiks mä yrittää vaan peittoa sun? Voit totta kai yrittää peittoa. Mennä, että riittää. Juustoburgeri. Stadin kuivin burgeri. Ja halvin. Halvin. Ja sen kun sun huomaa maussa. Eihän näin oo kyllä hyviä. Kuka näitä pystyy syömään? Nää on hirveitä. Ei ne kapasi. En minä ainakaan. Juho otti järkevämmän ratkaisun. Juho otti salaatin. Stadin revityin toimittaja. Sori. Ja varsinkin anteeksi, Minttu. Onko se siellä päällä?